Innolinkkinä ollaan tutkimustalo, joka tekee aika paljon vuositasolla erilaisia yrityskyselyitä. Aika paljon tehdään niitä hankkeille, mutta tehdään myös TE-puolelle ja tietysti tehdään sitten kunnille ja kaupungille. Ja oikeastaan kokonaisuudessa me palvelutarjontahan kattaa sitten niin markkinabrändi, asiakaskyselyt kuin henkilöstökyselytkin. Mutta se, että Talent Firstin kysely tehtiin, niin kysyn ensimmäiseksi, näkyykö tämä oikeastaan tämmöinen violettipohjainen etusivu Dia-sarjasta. Kyllä näkyy. Sitten katsotaan vielä, miten onnistuu, kun pikkuisen isoillaan tuon jalkaan sitä, saadaanko sitä kautta. Lähtikö Dia-sarja pyörimään, eli sisältölehti auki? Kyllä. Joo. No niin, sitten mennäänkin seuraavalle tutkimuksen toteutuslehdelle. Ja tosiaan, kuten äsken introssa sanottiin, teimme tälle Talent First Pohjois-Savon osaavetoima-hankkeelle kyselyn pohjois-savolaisten yritysten keskuuteen nimenomaan yritysten rekrytointitarpeista ja näkemyksistä Pohjois-Savon veto- ja pitovoimatekijöistä sekä myös sitten kyselyn loppuun kiinnostusta yhteistyöhön tämän hankkeen kanssa. Vähintään 5 työntekijän yritykset oli, joita haastateltiin ja etsittiin henkilöitä, jotka vastaavat työvoiman rekrytoinnista ja osallistuvat rekrytointiprosessiin. Ja käytännössä se menee niin, että aika usein sinne noin muutaman 10 työntekijän saakka niin toimitusjohtajia siellä haastatellaan PK-yrityksissä ja sitten kun mennään sinne suurempiin organisaatioon, aletaan olla sadoissa työntekijöissä, niin useammin se on sitten sitä henkilöstöhallintoa. Puolinen haastattelumenetelmä kävin äsken tarkistamassa. Keskimääräinen haastattelun kesto oli 12 minuuttia. Tiedonkeruu tehtiin tuossa huhtikuussa. Aineiston rakenne on oikeastaan aika, niin kuin voisi sanoa, normaalipainotteinen. Että jos katsotaan sitä todellista jakaumaa pohjois-savolaisten yritysten keskuudessa, niin yhä niin kuin tavallaan ehkä enemmän on niitä yrityksiä, joissa on pienempi henkilökuntamäärä ja suhteellisesti vähemmän niitä yrityksiä, joissa on sitten suurempi henkilökuntamäärä, noudattaa aika paljon sitä niin sanotusti painotusta luonnollisesti. Me tavoiteltiin käytännössä kaikkia valittuja suuremman kokoluokan yrityksiä ja sitten tavallaan siinä mielessä vastaajamäärä tuosta 90 perustuu siihen, että oikeastaan ei haluttu enempää painottaa enää. Pienempiä organisaatioluokkia olisi pitänyt ottaa matkaan jo pienempiäkin kuin 5 hengen yrityksiä. Liikevaihtoluokaltaan jakauma totta kai peilaa aika lailla henkilökuntamäärää, mutta täällä niin kuin nähdään Pohjois-Savon toiminta-alueen niin aika maltillisella liikevaihdolla toimivaa organisaatiokokoluokkaa meillä on. Pääosa jää sinne alle 10 miljoonaa vaihtaviin vuositasolla. Valitut toimialat, mitä meillä oli, mitä haluttiin haastatella, palvelut, sillä oli mukaan lukien kuljetus ja varastointi, ja sitten aika tasapainoisesti kaupan ala, rakentamisen ala, teollisuus mukaan lukien sähkövesihuolto ja sitten alkutuotanto. Ja tietysti jälleen luonnollista, että se painotus, mikä on, niin painottuu aika lailla Kuopion seutukuntaan, koska organisaatiota on enemmän siellä. Ja sitten oli nämä Koillis-Savo, Sisä-Savo, jotka on aineistossa yhdistetty. Ja sitten oli Varkaus ja Ylä-Savo. Sitten oli kysymyksiä yritysten edustajille, mikä vaihtoehdosta kuvaa parhaiten tämänhetkistä henkilöstön rekrytointitarvetta. Ja tässä oikeastaan kiinnostavaa onkin se, että yli puolessa yrityksissä on jonkunlainen tilanne henkilöstön suhteen niin, että joko tällä hetkellä tai ainakin, että seuraavan puolen vuoden tai vuoden aikana uutta työvoimaa. Siitä syntyy yhteensä 54% osuus. Pienempi organisaatio on se, että ei ole henkilöstötarpeita eikä suunnitteilla. Ja sitten se painotus taustatekijöittäin näyttää sille, että mitä enemmän yrityksessä on työntekijöitä, eli mennään yli 20 työntekijän koko luokkaan, niin sitä tyypillisemmin on sitten tarpeita, eli 33% tällä hetkellä työpaikkoja avoinna, ja sitten se 36%, että puolen vuoden tai vuoden aikana. Rakentamisessa vähemmän, ja siinä korostuu se, että ei tällä hetkellä vaan siellä puolen vuoden aikana, tietysti luonnollista, kun miettii toimialaa ja sen näkymiä, mitä rakentamisessa tapahtuu. Ja sitten jos yritykset työskentelee jo kansainvälisiä osaajia, niin hieman tyypillisemmin on myös sitten
rekrytointitarpeita vuodenkaan aikana. Työtehtävätyypit, mihinkä tarpeita sitten rekrytoida työntekijöitä, niin tietysti operatiivisiin eli suorittaviin tehtäviin. Toki tässäkin se, että sehän on oikeastaan luonnollinen lopputulema, koska todennäköisesti ihan siellä tekijäpuolella on enemmän henkilöitä töissä organisaatiossa. Ja sitten tietysti sen mukaisesti, mitä varmaan painotus siltä löytyy, niin asiantuntijat, asiakaspalvelun myynti, johto ja muun tyyppiset. Toki näistäkin olisi voitu yhdistää tuonne. Että jos ajattelee puun työstä, niin voisin ajatella, että on silloin ilman muuta operatiivisesti suorittaviin tekijöihin. Ja vähän tässä sitten muihin tekijöihin on luokiteltu, mutta se on se kokonaiskuva, että luonnollisesti työntekijäpuolella. Mutta pitää huomata, että myös asiantuntija muihin tehtäviin joku määrä. Sitten kysyttiin haasteista, vaikeuksista työvoiman saamisessa ja rekrytoinnissa. Ja tästä kun katsotaan tulosta, niin se on tyypillisin, että joskus on tilanteita edessä, jolloin se työvoiman saaminen tai rekrytointi tuottaa päävaivaa. Ja se, mitä täältä katsotaan, niin tietysti hieman enemmän katsotaan henkilökuntaluokalta suurempiin organisaatioihin, niin vähenee se, että ei ole ollut. Ja sitten mitä on, että joskus on pienempi osuus, ehkä se ammattitaitoisuus siellä tai saatavuus. Mutta se, että missä pikkusen korostuu, toki hyvin pieni vastaajamäärä, 14 organisaatiota on tuo Sisä-Savo-Koillis-Savo yhteenlaskettuna, niin siellä tuo usein osuus on suuri. Sitten kysyttiin ihan, että mitkä on niitä tekijöitä, mitkä aiheuttavat haasteita tai ongelmia työvoiman saannissa. Ja nyt kun tässä oli näitä vaihtoehtoja, 5 on erittäin paljon, siitä edelleen siihen, että 1 ei laisinkaan, niin saadaan keskiarvoja, toki täällä on jakamapalkitkin, niin se, että mitkä on ne suurimmat tavallaan haasteet, jos keskiarvojenkin näkökulmassa katsoo suurimman keskiarvon saaneet, tai se, että olisi erittäin paljon tai paljon niitä haasteita, niin tässä oikeastaan korostuu 3, eli puutteen työnhakijan osaamisessa ja koulutuksessa, ei kohtaa liian vähäinen työkokemus tai että toimiala ei kiinnosta. Sitten alkaa sitä hajaamaa tapahtua enemmän. Toki siellä muutamia edelleen on, joilla on myös esiintyy erittäin paljon niitä haasteita, niin työolosuhteet, kausiluonteisuus, ei ole hakijoita, sijaintikunnan vetovoima, mutta vähemmässä määrin Pohjois-Savon vetovoima. No sitten kysyttiin, onko muita haasteita, jotka vaikeuttavat työvoiman saantia, ja 37% vastaajista kuvasi, että myös muita löytyy, ja tässä on top 3 syyt, jotka me sitten niputettiin tekoälyn tuella osittain, ja vähän sitten siitä katselle, mikä lopputulema on, niin se ammattitaitoisen työvoiman puute yleensä. Ammattitaitoiset, kouluttautuneet henkilöt ja osaaminen puutealan kokemusta ei ole. Toinen, mitä kuvattiin eniten näistä koko vastaajajoukosta sitten, niin oli tämän 37% joukosta oli asenne, motivaatio, työmoraali, asenne. Ja sitten se nimenomainen ala ei kiinnosta. Ja sitten oli tuo koulutukset ja koulutusjärjestelmän haasteet työvoiman saannille. Kädentaitojen kouluttautumista ei ole tällä kyseiselle alalle kouluttautumista. Ja sitten se, että koulutusta ei kohdata vielä riittäväksi, eli yritykselle jäisi opetettavaa. 3 keskeistä: ammattitaito, motivaatio ja kouluttautuminen. No sitten kansainvälisistä osaajista kysyttiin suoraan rekrytointiasioita siihen liittyen ja mikä tilanne yrityksessä vallitsee sitten siellä KV-osaajien osalla. Ja 28% on jo töissä tästä Pohjois-Savon alueen otannasta päätellen KV-osaajia. Ja niistä vielä niin tilannekuva se, että siellä suuremmissa organisaatioissa enemmän, eli 44%, suuremmista organisaatioissa 45 porukasta. Lähes puolessa on jo. Ja pitää pienempi organisaatio sitä vähemmän. Ja se, missä näkyy myös, niin on tuo tietysti alkutuotanto ja sitten teollisuus eniten. Harkintaa 14%, mutta 58%
ei ole tarpeita etenkään ulkomailta rekrytointiin. No sitten oli kysymys siitä tarkentavana, miksi ei ole tarvetta rekrytoida, jos ei ollut rekrytoimassa kansainvälisiä osaajia, oli, että ei ole yleensäkään tarvetta rekrytoida. Eli Suomesta saatava työvoima riittää. No sitten toinen liittyy siihen kansainvälisyyteen, että jos sille suomen kielen taito, suomen kielen osaaminen on edellytys. Ja kolmas tietysti, joka liittyy oikeastaan tuon ylimpään kumuloiden sen kokonaisuudessa, jos saatavuus Suomesta riittää. Sitten kysyttiin, että mitkä vaikuttavat siihen, että ei ole päädytty rekrytoimaan kansainvälisiä osaajia. Jos on harkinnut, mutta ei ole rekrytoinut, eli olisi pieni porukka siellä. Jos palautan vähän palkkia takaisinpäin, niin puhutaan tästä 14%. Eli samat, eli ei ole tarvetta rekrytoinnille. On pärjätty kotimaisella. Suomalaista riittää, ei ole tarvetta, kun on porukkaa. Suomen kielen taito ja kotimainen työvoima riittävät. Molemmissa saa täysin niin kuin samat. Että se ei tavallaan ole syy sille, että jos rekrytointisuunnitelmia kansainväliseenkään työvoimaan liittyen ei ole selittänä se kansainvälisyys siinä, vaan se, että ei ole yleensä tarpeita. No sitten, jos on rekrytoitu kansainvälisiä osaajia, jos yrityksessä työskentelee jo niitä, mistä, niin se näyttää, että nämä kotimaan sisäinen kansainvälisen työvoiman liikkuvuus on se tyypillisin. Eli 57% siirtyy Suomen sisäisesti. Sitten on sekä ulkomailta että Suomesta ja vain 11% ulkomailta. No sitten taustatietona se, että kuinka paljon yrityksissä työskentelee kansainvälisiä osaajia, niin tämä on oikeastaan aika mielenkiintoista, että niitä kuitenkin on useammin 2 tai 4 työntekijää kuin 1, eli tavallaan, että sitten on otettu useampiakin, kun sitä tarvetta on ollut. Ja muutamia löytyy sitten toki, jos on 10 työntekijääkin tai enemmän. Kanavat, mitä kautta rekrytointia on tehty KV-osaamiseen liittyen. Omat suorat yhteydet ulkomaisiin työnhakijoihin ja ohjelmiin on tyypillisin 60%. Niistä, joissa työskentelee kansainvälisiä osaajia. Sehän tarkoittaa noin 30. Julkiset palvelut 28%, yksityiset yritykset rekrytointituet 19%. Euroissa hyvin pienissä osin. Ja sitten kysyttiin sitä, minkä vuoksi yritys on päätynyt rekrytoimaan kansainvälisiä osaajia tai suunnittelee sitä. Molemmilta niiltä 2 ryhmältä kysyttiin, että mitkä siellä on niitä taustaselitteitä, niin on se osaajapula. Eli silloin, jos ei se kotimaisen työvoiman osaaja kohtaa sitä vaadittavaa työvoimatarvetta, erityisosaaminen liittyy tietysti vähän samaan asiaan. Hyvin pieni tekijä on kustannussyyt. Muissa syissä 2 yleisintä syytä, jotka oli kuvattu sitten. Kotimaisen työvoiman saatavuusongelmat tai asenne ja motivaatio kotimaisella työmaalla työntekoon. Edelleen, jos siellä yrityksessä oli niitä KV-osaajia, niin kysyttiin siitä, miten arvioi kansainvälisten osaajien rekrytointiprosessin helppoutta. Ja 5 on erittäin helppoa, siitä aina sinne 1 erittäin vaikea, myös ei osaa sanoa mielipiteellä nyt arvo. Syntyy se tilannekuva, että erittäin helpoksi tai 4 arvo, sen kuvaa kuitenkin yli puolet. 3 tulee 32%, hyvin vähän on sitä, että sillä olisi vaikeuksia. Mutta se, mikä tuottaa ehkä lisäarvoa ennen kaikkea sille kokonaiskuvalle, niin on se, että jos henkilöstömäärä on pienempi, niin silloin tietysti ajatellaan, että se olisi helpompaa se. Ja sitten kun on suurempi, niin että se olisi sitten haastavempaa. Mistä johtuu kohtaanto siinä, että pienemmät kokevat sen helpommaksi kuin suuremmat, määrästä vai jostain edellytyksestä työtehtäviin liittyy. No sitten kansainvälisten osaajien prosessin arviointi siitä, että mikä tekee prosessista helpon. Tehtiin tiivistelmä. Integroituminen on sujunut hyvin.
mutta se kielitaito ja kulttuurierot ovat yleisiä haasteita. Monimuotoisuus on rikastuttanut ilmapiiriä ja integroitumista helpottaa esimerkiksi suomen kielen kurssit ja perehdyttäminen. Ja toisinpäin, mitkä vaikeuttaa, niin oleskelulupa-asiat. Toki ne on nykyään helpottunut vastaajan sanon kuvattuna. Kielitaito myöskin. Ja työluvat ja byrokratia. Ehkäpä ei niin yllätyksellisiä. Sitten oli kysymykset siitä, että miten kansainvälisesti usein on sujunut. Tyypillisin on kielitaito, kulttuurirot, perehdytys ja sitten kokemukset yleensä positiivisia. Jos katsotaan niitä vielä näytteenä avaamista palautteesta, niin opittu kielitaito on sujunut erittäin hyvin. Kun ensimmäisen ihmisen on vaikeampaa, niin siinä kun niitä on enemmän, niin ei ole sitten mitään lisätyötä tätä ongelmaa. Eli se oppimisprosessi, silloin kun niitä otetaan useampia, niin tukee eteenpäin. Ja sitten kun on sapluuna, niin kun on kokemusta. No sitten kysyttiin, onko suunnitelmia hankkia jatkossa osaajien Suomen ulkopuolelta. Tässä keskeinen tilannekuva on kuitenkin se, että 59% ei, eli suurempi osa. Ja se, että mahdollisesti 30%. Ja tietysti se, että jos on jo suunnitelmassa olevia, niin on vain 7%. Mutta se, missä se kyllä suunnitelmia on jo olemassa, on tyypillisintä on alkutuotanto. Eli sitä varmastikin kausityövoimaa mukaan lukien tuolla. 30% jopa jo suunnitelmissa. Huomattavasti enemmän. Teollisuus, toinen joka oli tyypillisin siitä, missä työvoimatarvetta oli, on myös sitten edustuu enemmän. Mutta muilla aloilla hyvin vähän. Ja varmasti rakentamisenkin tietenkin se tilanne ja suhdanne siinä haastatteluhetkessä. Pikkusen henkilökuntamäärän kasvaessa suunnitelmat myös kasvaa suurempaan määrään. Ja se, että jos yrityksessä jo on ennestään, niin myös on suunnitelmia jatkoon tyypillisemmin 23%. Ehkäpä nurinpäin, jos yrityksessä ei ole jo kansainvälisiä osaamia, niin vain 1% enää suunnitelmia uusistakaan. Kokemukset opettavat myönteiseen suuntaan. No sitten kysyttiin, kuinka paljon kokee tarvitsemansa tukea ja annettiin tämmöisiä niin sanottuja osa-alueita, joita liittyy myös sitten tavallaan tukemisen muotoihin, mitä eri tahot voivat niin kuin tarjota. Ja mitkä on, jos siellä on KV-osaaja, niiltä kysyttiin, minkälaisiin asioihin sitä tukea tarvitaan, kun on kokemusta siitä, että niitä on aikaisemmin jo hankittu, niin keskeisimmäksi muodostuu byrokratia. Seuraavaksi keskeisin on kielitaidon kehittäminen, jotka näkyy jo tuolla aikaisemmin monissa kysymyksissä sekä yleisissä asenteissa koskien rekrytointia, että niissä, joissa oli työvoima. Juridinen apu vähenevässä määrin. Koulutuksen tai osaaminen täydentäminen ei muodostu tärkeimmäksi enempi sitä hapuilua. Ja sitten se, että mitä on, niin asettaa tukipalvelut vähenemässä määrin. Sitten on tämä yrityksen oma osaaminen hankkia ulkomailta kansainvälisiä osaamia Suomeen tai tuki yleensä kansainvälisessä rekrytoinnissa. Osalle merkittävää, mutta sitten tosi pieniä määriä, että ei ole putoaa keskiarvoltaan vähäiseksi. No sitten oli tämmöinen osio, jossa kysyttiin sitä, että miten tavallaan se vetovoimaisuus ja tietysti myös pitovoimaisuus alueella ja muualla siihen liittyvissä tekijöissä vaikuttaa. Kysyttiin, että kuinka paljon seuraavat vaikuttavat työntekijöiden niin kuin näkökulmasta siihen halutuimmuuteen. Ja tästä oikeastaan erottuu selvästi tämmöinen 4 kärki. Palvelut, turvallisuus, sijainti ja asunnot. Sitten jää tuonne keskikastiin tietysti imagoa, urakehitysnäkymiä, vapaa-ajan harrastemahdollisuuksia ja muita. Mutta 2, joilla esimerkiksi ei ole suurta painoarvoa, on kaupunkimaisuus ja kulttuuritapahtumatarjonta. Tärkeimmät perusasiat. Palvelut, turvallisuus, sijainti, asunnot.
Sitten kysyttiin kasvusuunnitelmista, ja tämä on kyllä aika ehkä hyväkin tilannekuva pohjois-savolaisista yrityksistä. 47% on selkeä kasvutavoite ja siihen liittyvät suunnitelmat. 31% on kasvutavoitteita, mutta ei selkeitä suunnitelmia. Vain vähemmistöllä ei ole kasvutavoitteita. Näyttää suhteellisen eteenpäin vievälle kulttuurille Pohjois-Savossa. Ja mikä vielä sitten tietysti, niin mitä enemmän henkilöstöä, sitä selkeämmät kasvusuunnitelmat yrityksestä löytyy. Ja mitä pienempi organisaatio, niin siellä on kasvutavoitteita, mutta ei selkeitä suunnitelmia, on tyypillisempää. Luonnollisesti liikevaihto kasvaa, kun henkilökuntamääräkin kasvaa. Teollisuudessa eniten selkeitä suunniteltuja kasvutavoitteita. Ja sitten Kuopio, Varkaus, seutukuntana eniten jo suunnitelmissa olevia kasvutavoitteita. Pienempi vivahde-ero KV-osaajia, jos on yrityksessä, niin pikkusen enemmän on sitten myös lisää kasvutavoitteita. No sitten, että sitä kasvua voitaisiin saavuttaa, niin miten tärkeänä koettiin tekijät siitä niin 2 keskeistä olisi, että on työnantajamalko kunnossa ja osaajia on saatavilla. Eli se houkuttelevuus työnantajakuvana. Vähäpätöiseksikään ei toki voi luetella näitä alla olevia, mutta 2 ylintä selkeästi korostuu. Oma osansa näyttelee sitten markkinointi, rahoitus, verkostoituminen. Tässä pieni vivahde-ero, että kuitenkin keskeisempää on pohjois-savolaiselle verkostoiminen yhteistyö alueen yritysten kanssa kuin alueen ulkopuolisten yritysten kanssa. Sitten kysyttiin, onko noiden jo lueteltujen tekijöiden lisäksi muita, jotka koetaan tärkeäksi kehittämisen ja kasvutavoitteiden saavuttamisen kannalta. 28% halusi kuvata muita tekijöitä ja ne mihinkä ne oli, niin byrokratian vähentäminen ja viranomaisprosessit. Ja sitten tässä ajassa korostuu tämä taloustilanteen ja markkinoiden elpyminen. Ja tässä voi vähän heittää ajatusta sinne alkudiasarjaan, jossa oli se, että niitä rekrytointitarpeita oli monella sen puolen vuoden kuluessa. Varmasti liittyy toisiinsa. Ja työvoiman ja osaamiseen liittyvät tekijät. Ja sitten kerrottiin, mitä asioita Talent First-hanke tarjoaa, niin kysyttiin niiden tarpeellisuudesta. Alueen veto- ja pitovoiman edistäminen koettiin selkeästi tärkeimmäksi. Sen 5. ja 4. erittäin tarpeellinen arvosanan antaa jopa yli 3/4, keskiarvoksi muodostuu 4,01. Alueellinen verkostomainen yhteistyö, seuraavaksi tärkein. Yhteistapahtumat näkyvät esimerkiksi valituissa rekrytointitapahtumissa Suomessa ja kansainvälisesti. Ei saavuta yhtä suurta painoarvoa kuin tuo vetopitoumaus, mutta sillekin löytyy osa kannattajia, mutta ei ole keskeisin. Näkyvyys yhteismarkkinoinnissa ja viestinnässä. Ja vähäisemmän saa toki pienellä desimaalierolla ajankohtaiset tutkimukset ja selvitykset. Sitten kysyttiin suoraan, onko kiinnostusta yhteistyöhön Talent First-hankkeen kanssa ja halutaanko, että otetaan yhteyttä. Ja jopa 1/4 osallistuneista vasta-organisaatioiden edustajista ilmoitti, että kyllä. Täällä se ei suoraan ole lineaarista henkilökuntamäärän kanssa. Käy tuolla 10-20 työntekijän organisaatiossa vähän tyypillisempänä se kiinnostus. Ja sitten jos toimialoittain katsotaan, niin siellä alkutuotannossa vähän enemmän ja samoin rakentamisessa. Ja alueena Varkaus toivoo eniten sitä lisätietoa. Kuopio, Ylä-Savo ja sitten tosi Sisä-Savo plus Koillis-Savo suurin piirtein yhtä suuressa määrin. Se, että onko yrityksessä KV-osaajia ennestään se ryhmä, niin pieni 5% ero siinä sitten muodostuu, että kiinnostus enemmän kuulla hankkeesta, jos sillä on jo KV-osaajia. Ja tietysti jos rekrytointisuunnitelmia on olemassa, niin 32% muodostuu luvuksi. Jos ei ole rekrytointia, niin kuitenkin 19% haluaa kuulla mahdollisuuksista. Ja tietenkin sekin vielä, että hanke edistämässä kasvua, niin silloin kun on selkeä kasvutavoitetta, on kasvutavoite, niin prosenttiluku on huomattavasti suurempi kuin ei-kasvutavoitteet. Ja sitten se
kysymys vielä, että saako nimitiedoilla antaa sitten vastaukset käsittelyyn tuonne Talent Firstille. Hyvin avointa yhteistyöpintaa yrityksessä, lähes puolet haluaa olla yhdessä tekemissä aivan aidosti. Näytän vielä yhden yhteenvetodian koontina noista tuloksista. Niin rekrytointiin liittyvistä asioista se päähavainto on, että yli puolet eli 53% yrityksistä rekrytoi parhaillaan tai suunnittelee rekrytointeja. Ja nimenomaan suorittavan työntekijöitä. Ja 64%, lähes 2/3 on kohdannut haasteita työvoiman saatavuudessa. Ja suurimmat ovat se työnhakijoiden osaamisen puute, työkokemus ja alhainen hakijamäärä. Sitten kun kysyttiin kansainvälistä osaajan rekrytoinnista, niin lähes 30% työllistää KV-osaajia ja 14% harkitsee. Ja tärkeintä on tietysti se, että useimmiten kansainväliset osaajat on rekrytoitu Suomesta yli puolet. Eli sisämarkkinat on se, jossa työvoima liikkuu. KV-osaajan rekrytointiprosessin sujuvuus on pääosin positiivista. Ja sitten se jatkosuunnitelma tosiaan yltää 37%. Yrityksistä 78% on jonkinlainen kasvusuunnitelma, niin kuin aikaisemmin videossa nähtiin, niin osalla niitä oli jo tehty suunnitelmiksi, osalla ei ollut selkeitä suunnitelmia, mutta tavoitteita. Ja työnantajien maakko sekä osaajat olisivat sitten tukemassa kasvusuunnitelmia. 7% tunnisti Talent First-hankkeen. Täällä on vielä yksi dia, hetken pidän tässä, että sitten nauhoitteltu, jos haluaa tätä kautta tuon koonin kerrata, niin tämä on lukuina, mutta sama asiahan tässä on. Oikeastaan tämän voisin hetkeksi jättää tähän diasarjaan päälle, kuten näette, täältä löytyy yhteystieto, niin nyt olisi varmaan sopiva hetki sille keskustelulle.